No niin, armat mossukat. Tälleen täällä käy. Vittu, kun oltiin Jonen kanssa hakemassa tupakkia, niin sen aikaa oli vittu, että on purua ja kaikkia helvetisti. Tässä nyt on retitty kolo päälle. Milloin kerran muutikaa? Ootas nyt, en muista. Täytyy katsoa tuo papereista. Tässä näin, no tota no, täältä on yritetty repiä ja päästä sisälle. Ei jumalauta. Kuka tällaista tekee? Himosteet se vittu. No tietysti täältä on yritetty kaiken näköistä. Mä no, tää ovihan menee uusiksi. En ole pakkoa se on. En minä siivoo noita. Vittu saa tulla. Onneksi ne ei ole kyllä päässyt sisälle. On tuo hyvin vaavattava lukko. Joku oli yrittänyt murtautua tänne. Ja mä epäilen, että kun mulla on lääkkeitä, lääkekaapissa. Siinä on GTI-pylly. Joku, kun eihän mä käyty kuin Jonen kanssa, kun oltiin puoli tuntia tupakanhakureissulla. Sillä aikaa joku oli yrittänyt käydä. Nyt tehdään rikosilmoitusta tässä parhaillaan sähköisesti. Sähköisesti, kun vittu mistään ei... Eikä vittu, se täytyy sanoa Suomen poliisista ihan oikeesti. Et voi vittu, täytyykö räjäyttää koko vitun talo, et saa poliisin tulemaan käymään täällä. Niin, tutkimaan ton tilanteen ja siis eikö poliisin pitäis tutkia tää? Mua ainakin niin vituttaa saatana tollanen, kun kyllähän nyt jumalata poliisi kun on poliisi. Niin kyllähän poliisin täytyisi tulla pelipaikalle silloin kun on asia jotain tapahtunut. Niin. Asunto on yritetty murtautua, niin voi vittu, tää Suomen poliisi on kyllä niin mainio. Et vittu pieräseppä jossain Sivan kassalle, niin joo, saatana putkassa heti. No niin, mutta ei mutta kun oveen väännetään sorkkaraudalla auki, yritetään saada. Yllätään rikkoa toisen omaisuutta ja vittu tehdä kaiken maailman asioita. Voi vittu mä sanon. Joo. Kyllä niin meinaan pistää vituttaa. Että. Kyllä, joo, muakin vituttaa. Niin vituttaa. Että. Mutta katsotaan sitten tässä näin. No, täytyy ottaa rauhoittava lasi kilperiä ja... No niin, se on hyvä. No niin. Katsellaan taas. Se on moro. Morjes.